Morjes! Mä olen Lasse, 21-vuotias, 3. vuoden tekniikan opiskelija. Tämän kanavan tarkoitus on se, että osallistun kanavalla Snörit-nimiseen kilpailuun. Snörit-kilpailussa joukko tekniikan opiskelijoita niin yliopistosta kuin ammattikorkeakoulustakin kilpailevat keskenään 10 000 euron pääpalkinnosta. Samalla tuoden esille Vaasan yliopistoa ja ammattikorkeakoulua opiskelupaikkana. Itse opiskelen siis 3. vuotta ohjelmistotekniikkaa ja 2. vuotta tietotekniikkaa, eli 2 tutkintoa. Ja tällä kanavalla aion ensinnäkin Snörien haasteisiin osallistua sekä kertoa kaikenlaisia hauskoja tarinoita, mitä on tullut toidailtua täällä Vaasassa sekä muualla Suomessa. Myös kerron kaikkia hauskoja havaintoja, mitä olen tehnyt elämästä ja mitä teen elämästä tämän kanavan olemassaolon aikana. Ja hyvänä esimerkkinä voin kertoa vaikka tarinan seuraavassa episodissa siitä, minkä takia minulla ei ole ajokorttia, vaikka asun Pohjanmaalla, jossa luontaisesti on pitkät välimatkat. Mutta kiitoksia, kun jaksoit katsoa tähän saakka. Jos tykkäsit, tykkää videosta. Jos et tykännyt, älä tykkää videosta. Ja subbaa joka tapauksessa. Kiitos ja näkemiin.